No niin, nopeasti tästä sitten aamua. Aamua sitten ja... Tai aamupäivä, aamua vielä, tai aamupäivää tässä vielä. Kello on kohta 12 ja... Ihan kohta 12 ja otetaan tästä nyt nopeet. Mä keitin kahvia. Se on vielä kuumaa toi kahvi, mutta nopeesti kahvin. Tätä kahvia mä nopeesti otan tästä ja se tulikin hyvin toi kahvi. Oi oi oi, kun se nyt tosta. Se tuli hyvin toi kahvi ja kahvinahan meillä oli nyt, kun mä sen sanoin nopeasti, mä kerkin tästä ihan nopeen videon tästä vääntään, niin tämä lahjoituskahvi tällainen näin ja tummaa tää on. Tää on tumma kahvi. Täällä on joku taustalla, täällä on taustalla joku tällaisen poronkuva, porosysteemi tuolla. En tiedä mikä toi on, mutta taustalla semmonen ja tällaista erilaista kahvia en ole tämmöistä aikaisemmin tavannut tällaiseen kahviin sitten. Kahviin en ole sitten tavannut ja tossa on vähän voin, mä näkee kuin voini, voin kuva, toi on vähän kuin voin kuva tuolla. Ei nyt ihan voita, mutta melkein tommonen höyryvä tossa noin kahvissa. Niin, tää on tosi tummaa, näytti että tää olisi tummaa, mutta mä en tiedä minkä tummaasteen kahvi tää on. Ja näin poispäin, mutta tosi hienojakosta ja pehmeän näköistä kahvia. Hitto mikä maku. Kun on kuumaa, mutta pehmeitä se on ja 5/5 on kyllä hyvää kahvia. On kyllä hyvää kahvia ja verrattuna Kulta-Katriinaan, niin se ei edes tullut edes yli tää suoratin, kun mä laitoin kahvi, niin tää ei edes tullut yli tää kahvi täältä. Yleensä kun mä oon laittanut Kulta-Katriinaan, se melkein tulee yli toi kahvi tuolta. Toi vesi tonne yli tän suoratinpannun, mutta tässä tapauksessa ei tullut yli suoratinpannun toi kahvi eikä mitään. Niin kaikki meni siltä osalta ihan 5/5 ja kahvi on ihan loistavan makusta. Suosittelen maistamaan ehdottomasti, jos jostain saatte käsi. On tää kyllä sinne, kyllä tää presidenttiin ja tänneseen menee tää kahvi. Pehmeitä ja hyvää kahvia tuli, että... Eikä tule edes, joku jotkut väittää, että mä en muka keitän laihaa kahvia. Niin kun jonkun mielestä keitän laihaa kahvia, mutta mitä sen, mitä mä olen kahvia aina keittänyt, niin kukaan ei ole kuppiin kertaakaan sylkenyt, paitsi kerran on tullut semmoinen tilanne, että miksi kahvi on huonoa, eli huonoa kahvia. Se johtuu tästä kahvista, miksi kahvi oli kuraa. Se johtuu tästä kahvista, kun on sanottu kerralta, miksi kahvi on kuraa. Niin se oli tämä kahvi. Niin tästä se johtui. Mistään muusta se ei johtunut keittäjästä, tai ei meikäläisestä, vaan kahvi oli se, joka, kuinka yritin keittää kahvi, niin tämä petti. Se on toi kahvi, joka on kauheeta kuraa. Kun moni on sanonut, että se pitää hampaat irvessä juoda, tai sitten moni laittaa siihen kahvijoukkoon. Niin kuin sitä... Tätä. Moni laittaa tätä tohon kahvijoukkoon, että ne saa juotua sen kahvin, kun se on niin kauheeta kitkerää kahvia, että sitä juo erkkikään sitä kahvia. Niin tolla ainakin saa sen kahvin sitten vedettyä naamariin, ettei tarvi hampaat irvessä sitä kahvia juoda. Mut joo, ei tässä nyt mitään sen kummempaa tähän päivään heti, että joo, katsotaan taas lisää tuossa myöhemmin, että mitä tänään touhutaan tuossa myöhemmin, mutta ainakin parin tunnin sisään, että mitä sitten parin tunnin sisään touhutaan parin tunnin jälkeen, niin semmoista. Mut ei tässä nyt ollut, mutta kun kahvi on 5/5 ja nyt se kahvi on tesattu, niin kun mä lupasin tesata sen kahvin ja eiköhän näillä mennä, näillä eväillä sitten tähän eteenpäin tähän aamuun ja sitten mä otin vielä nopeasti, otin testiin tämmösen Garminin navigaattorin, Garmin 2000 wattia series, otin testimään nyt tämmösen navigaattorin tossa testi, että miten se pelittää, mutta ei tässä sen kummempaa, niin oikein mukavaa keskiviikkoa kaikille ja katsellaan taas mitä tehdään tossa 2 tunnin päästä. Mitä sitten touhuillaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Eli mitä 2 jälkeen touhuillaan, se jää nähtäväksi sitten. Pidä lippu korkeilla, tanko liukkaana, se omat riitä. Pitäkää toisistanne huolta. Ei muuta kuin kahvia naamariin.